No niin, taas pitkästä aikaa videota kuvaan. Halusin tässä ottaa esille tämmöisen pienen seikan. Tuossa Ylen sivuilla ja olikohan sen Ilta-Sanomien uutisissa semmonen uutinen, että sosiaalitoimen palvelut niin uhkaa jäädä aika monelta saamatta, kun virkailijat vaativat näitä maksullisia liitteitä ja pankkiliitteitä ja sun muita todistuksia virastoista. Ja sitten, että jos jollain ihmisellä ei ole sitä rahaa, kun jonkun ehkä esimerkiksi verottajalta pyydetyn dokumentin hintahan voi olla 10 euroa. Kuitenkin puhutaan muutamista euroista viiva 10 euroa per dokumentti, kun niitä pyydetään. Niin sitten joillain ei ole varaa. Täysin pennitön ihminen, joka hakee toimeentulotukea, ja meidän laissahan on olemassa pykäliä, että ihmisten tulisi saada se perustoimeentulotuki ja semmoinen turva kunnilta. No, se sitten tuppaa jäämään ja hakemuksien käsittelyajathan heti tietenkin venyy ja niin ne pitkittyy niiden päätöksien tuleminen ja se voi olla monelle ihmiselle aika isokin menetys. Jos puhutaan niinku siitä, että esimerkiksi hakee vaikka vuokraan tai johonkin tämmöiseen ja onko sitten vuokranantajalla esimerkiksi kärsivällisyyttä, vaikka asianomainen sitten yrittää selventää, että hän odottaa näitä virastojen päätöksiä. Se omalla laillaan kyllä varmaan on monelle ylitsepääsemätön ongelma. Tietenkinhän virkamiehillä on oikeus päästä ihmisen verotustietoihin ja siis luvan kanssa toki. Mutta se, että kun se on viranomaisen niin sanotusti päätettävissä, haluaako hän ottaa lisätyötä. Me ollaan aika heikossa alakynnessä virkailijaan nähden, koska heillä se valta on kuitenkin aika iso. Ja kun ajattelee niin kun ihmisen oikeusturvaa ja sitä, että miten hän tulee toimeen, kun kaikkihan ei välttämättä ole alkoholisoituneita tai ne syyt ei ole itse aiheutettuja, ne voi olla vähän niin kuin monen pienen asian semmoisia summarun summia, joista on tullut sitten isompia asioita, esimerkiksi mielenterveysongelmat ja työuupumus ja sairastumiset ja kaikki tämmöinen, mikä muu on ihan luontevaa, mitä ihmisille voi tapahtua elämänsä aikana. Sä olet tuolla virastojen asiakkaana tahtomattasi, kun sä yrität hoitaa ja kuntouttaa ja mahdollisesti jopa uudelleen koulutat itseäsi uuteen tulevaisuuteen. No sen väliajanhan sinä olet pois työelämästä. Ja moni on tietenkin sitten monista eri syistä niin omalla tavallaan syrjäytynyt yhteiskunnasta. Ja tämä onkin mun mielestä huolestuttava uutinen ja suunta tuolla virastoissa, että moni käännytetään takaisin ja juoksutetaan luukulta toiselle, kun se ei palvele ketään. Kun se, että mitä enemmän sä yhteiskunnassa syrjäydyt, sä todennäköisesti myöskin alkoholisoidut jossain vaiheessa. Sinusta tulee sosiaalisesti rajoittunut virkailijoiden silmissä. Eli työkkäri, sosiaalitoimisto,
tekee sinusta analyysin. Sinua on varmasti siinä vaiheessa jo monta kertaa yritetty palauttaa yhteiskuntaan, mutta jos se ei jostain syystä onnistu tai olet liian sairas, niin sä olet sitten Kela-työkkäri sossu linjalla useita kuukausia. Parhaimmillaan jopa on semmoisia ihmisiä, jotka on sairastunut vuosikausia. No näiden ihmisten niin sitten asemahan on todella julma ja se on surullista katseltavaa varmasti monelta kantilta. En nyt halua mitenkään luokitella ihmisiä, mutta itselläni on kyllä syvä huoli siitä, että miten tämä byrokratia tulee toimimaan meidän yhteiskunnassa. Ja toivonkin, että siihen saadaan jossain vaiheessa selvyyttä. Ja otettaisiin semmoisetkin ihmiset huomioon, joilla ei oikeasti yksinkertaisesti ole sitä pennin latia. Hankkia niitä kaiken maailman selvityksiä virkailijoilta, lappuja, pankeilta. Siis mitä nyt vaaditaankin näiden perustoimeentulotuen saamisen edellytyksiin. Minusta valtion ja kuntien pitäisi ottaa pientä vastuuta näiden henkilöiden osalta. Ja poikkeustapauksissa pyörtää niitä käytäntöjään, mitkä normaalitilanteessa olisi voimassa. Ja antaa ohjeistuksia virkamiehille, että myöskin virkamiehet osaisivat sitten tämmöisissä tilanteissa toimia paljon paremmin, jotta se oikeusturva ja ihmisen arki ei vaarantuisi sitten näiden viranomaisten päätöksien myötä ja sitten tämän tiukan ohjeistuksen myötä, mikä on annettu virastoille. Ja minusta on hyvä, että on olemassa tiukkoja ohjeistuksia, koska se omalla lailla sitten näitä väärinkäyttäjiä vaikeuttaa siellä toimimasta ja hakemassa turhin perustein niin sanotusti. Mutta kun on olemassa niitä ihmisiä kuitenkin valitettavia tapauksia, jotka nyt sitten osuu tähän tummaan joukkoon. Meitä on moneen lähtöön täällä, että toivoisin, että tämä pieni prosentuaalinen tai promille osa, vai paljon niitä nyt onkin, tuskinpa niitä nyt montaa prosenttia on tästä kokonaispaletista, niin näitä oikeasti hätää kärsiviä. Niin toivon, että nämä ihmiset ja tämä kohderyhmä niin tulee saamaan parempaa turvaa kuntien puolelta ja heidän asioita oikeasti hoidettaisiin kunnolla. Ja otettaisiin huomioon maksukyky sun muut asiat yksilökohtaisesti. Että toivon, että asioihin saadaan selkeys ja saataisiin tämä byrokraattinen järjestelmä toimimaan paljon paremmin. Eipä mulla muuta, että tässä on taas kuntien ja valtion päättäjille paljon semmoista mietittävää, että miten tämä lakiuudistus ja nykyinen lakijärjestelmä saataisiin pidettyä semmoisena, että se takaisi tasapuolisesti kaikille saman turvan.